No niin, tervetuloa tällä viikolla Maruksen matkassa. Tällä viikolla meillä on syvä luotaus haastattelussa. Tässä kuukauden sisällä 10 vuotta Keitalla täyteen saaneet Kirsi ja Katrin. Aloitetaan ensin tällä helpolla kysymyksellä, että mitä kuuluu? Kiitos, hyvä kuuluu. Oikein hyvä, kiitos. Joo. No niin, nyt kun saatu kevennettyä taakkaa ja päästään aloittamaan nämä kysymykset. Mitä muistat ensimmäisestä työpäivästäsi? Aloittaako Kirsi? Muistan ensimmäisestä työpäivästä, että oli mielenkiintoista ja mukava tulla töihin ja oli taas astuminen uuteen. Niin, melkein sama. Tulin toisesta työpaikasta tänne ensiksi niinku siivoojaksi ja sitten pikkuhiljaa ryhtyisin niinku sinne ravintolan ja kassan puolelle. Hyvä fiilis. No niin, hyvä. Sitten seuraava kysymys. Parasta autokeitassa työpaikkana, eli mikä on saanut viihtymään jo 10 vuotta täällä? Loistavat työkaverit, mahtavat asiakkaat ja mielenkiintoinen työ. Joo. Aina tyytyväiset asiakkaat, ystävälliset työkaverit, saa apua jos tarvit. Kyllä mä olen paljon saanut niinku apua niitä omista työkavereista, koska oli tosi vaikea niinku aloittaa. Sitten molemmat tommosia ulospäin räiskyviä ja positiivisen olemuksen omaavia, niin mikä on niinku salaisuus, mikä saa niinku joka päivä niinku laittamaan niinku suun korville ja naurun raikaamaan pitkintä keidasaikaa? Mikä on se salaisuus? No, jos nyt suora sanotaan, sitten otetaan semmoista lääkettä joka aamu, että tulee semmoinen hyvä tuuli. Mutta luonne on semmoinen, että mä olen syntynyt tommosena. Lievä hulluus. Joo. Vähän hullu pitäisi olla. Ei elämä ole niin vakavaa. Eli vähän hullu ja sopiva lääkitys. Joo. Sillä saadaan päivä käyntiin. Hyvä. Sitten tulee tämmönen NS-pistoolisetteli, jossa on 6 sanaa. Ja se on sanottu 1-3 sanalla, mikä tulee ensimmäisenä mieleen. Ja ensimmäisenä on kuin autokeidas. Autokeidas. Hyvä ruoka. Yes, Katrin? Houkutteleva salaattipöydä, hyvä ruoka, mahtavat työkaverit ja asiakkaat. Okay. Sitten, mitäs työkaverit? Työkaverit. Loistavat työkaverit. On. Joo. Hyvän huumorintajun omaavia tyyppejä. Kyllä. Auttavaisia. Auttavaisia, just sama. Ja samassa kelkassa ollaan kaikki täällä. Just. No niin, tähän ei mene ihan 3 sanaa, mutta papaan tulee hyvä asia. Sitten seuraavaan Niko. Niko, se on päällikkö. Joo, tosi mukava ihminen. Ja komea mies muuten. Joo, kyllä. Joo. No niin. Ja oma hyvä huumorintaju myös. Sitten seuraavana on niin asiakkaat. Loistavia, ihania. Verrattuna... Osa on ennestään tosi tuttuja, niin. Joo. Ja olen sitäkin huomannut, että asiakkaat niinku tykkää minusta. Joo. Jos vertailet niinku Viron asiakkaita, sitten ei kannata. Suomalainen on paljon parempi. No niin, sitten seuraavana palmut. Jaa, no sitten tulee kyllä keidas mieleen. Niin. No niin, lomamatkat. Aina palmun on. Niin. Ensimmäinen, mihin löydettiin lyhyt vastaus. Sitten viimeinen kesä. Kiire. Niin, oli kun olin Saikulla 5 kuukautta ja sitten tulin takaisin töihin heinäkuussa. Oli kyllä vähän semmoinen, raskasta. Minulle aina. Niin. Joo. Mut kiire. Kesä on kiire, Kesä on mutta aina myöskin kiire. Joo. mukavaa on se kiire. Joo. Kiire, niin työpäivät menee salaman nopeasti. No niin, sitten viimeisenä suosikkituotteesi autokeitalla, mitä voisit syödä kautta juoda koko loppuelämän? Crispy chicken. Porson lehtipihvi. Metsästäjän possu. Joo, ne on kaikki hyviä. Ja hanavettä. Autokeitaan noutopöyrästä niin toi kaalilaatikko. Se on
jos tykkää kaaliratsuksesta. Se on the best. Niin. Kyllä. Joo. No niin, eiköhän on noilla nyt pärjää sitten, kun oikein nautiskelee niin loppuelämän, niin ei mitään, minä kiitän tästä haastattelutilaisuudesta ja toivotan hyvää jatkoa ja toivottavasti pysytte autokeita ainakin seuraavan 10 vuotta vielä. Niin. Kiitos. Kiitos, eiköhän? Jees. Jaksa.